Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tutkitaan Backroomssa ja Animal Companyssa hänen... Kuka sun nimi on? Poliisi. VR. Eli tapetus. Ei! Nyt. Kuka sun nimi on? Ei! Tossa on pikkusia ongelmia. No joo. No, sitten mennään haetaan kamat. Hakekaa nyt kaikki kamat. Antakaa se backroom. Ai mennäänkö me oikeeseen backroomikseen? Ei tarvi. Ota pistolin mukaan. Red Bull. Kuusotti tietysti. Antakaa mulle pierupaukkuun, broidit. No niin, joo vielä. Antakaa mulle pierupaukkuun. Aseita. Sitä yhtä, laita reppuun niitä. Ja laita panoksia. Ja mä laitan ehkä panoksia. Red Bull. Ottakaa kamat. Voit sitten ottaa niitä pierupaukkuja. Niitä jotain. Otetaan muutamia panoksia. Red Bull. No niin, nyt me ollaan ehkä valmiita. Tota mä en tarvii. Hei, eiks me tarvita niitä... Mitä? Niitä videotarjoja. Niitä tarvitset ruokaa. Näitä. No niin, tulkaa, mennään. Ota nyt. Ei tarvita, joo lähetään. Mulla ei oo kamaa. No ota ne kamat. Hei, mihin te menette? Hei, mihin te menette? Lähetään backroomseihin. Ei, vaan tällekin pääsee. Tässäkin on, mä en oo vasta huomannut. Ei oo mikä tuo? Kuka sä oot? Siinä on joku kuutio! Joo, sä oot! Tossakin on joku helvetin kuutio! Oh, sori, mä kiroannut. Tappakaa sen. Tappakaa ne! Kaikki pysytään yhdessä! Nyt! Äijät! Ei, tulkaa! Kuko? Tulkaa reitti ulos täältä. Pysytään yhdessä! Pysytään yhdessä! Tulkaa tänne, hei, tulkaa, hei, Niin, se on tollanen. Tyypit, kattokaa tää taikatemppu. Ota se. Rellu. Ei sit tullu mitään. Sit tuli tää tänne. Kattokaa tää juttu. Hei, sinä. Keltainen. Mitä? Minä? Kuka? Sinä. Niin mitä? Noniin. Lähetään pois, katoppa tää. Ota. Tuo. Noin. Tässä ei ole hookshottia. Hei äijä, mihin sä hävisit? Miten yksi hävisi? Joo, me ollaan backroomseihin. Kato siellä. Ei mitään. Mihin te lähitte? Ilmeisesti ootte. Vissi. Hei, tulkaa nyt tänne. Tulkaa tänne. Miten te ootte? Ai tälle! Pohveli! Pohveli. Mä olen lentämässä yli. Mulla on teippi. Joo. Joo, Siis meille tuli uusi videojäsen, joka nimi on... Kuka sun nimi? Blinkki. Ihminen. Okei. Nimi on ihminen. Ei! Pohveli, mihin sä menit? Mitä te meinaatte videoja? Oot siinä. Noniin, mennään. Hei Aleksi! No, Aleksi on nyt Miten poissa. niin videojäsen? Siitä ei pääse läpi ilman, että siitä glitchaa. Ei, sinä, pysähdy. Jaa, no mennään. Tulkaa tänne. Tänne varmaan pitää mennä. Opleri. Toi on ainut tapa. Mitä? Opleri. Jos sä Mulla on syöt tämän. Käytäks mä teippiä? Sä spawnaat lobiin. Mutta tulkaa tänne. Mä haluun syödä tota. Mitä? Pohveli! Niin pohveli, kun aah, on siellä. Tuu. Tulkaa tänne. Sieltä officeestakin pääs. Mikä? Toi on. Gorilla Sound. Ei, tää on tää Backrooms leveli joku. Mä en muista leveliä. Ei me mene tonne. Ja meidän pitää mennä. No niin, mä tulin takaisin poliisin kanssa. Te tulitte takaisin. Missä toi se olitte? Mä luulen, että te kuolitte. No, otatko mä selitän pikaisesti. Elikkä, ekana me spawnattiin helvettiin. Ja sitten sieltä spawnattiin tänne. Okei. No se on semmoista väliä. Kattokaa alle. Täällä mä oon. Tulkaa. Tästä pääsee takaisin, tästä pääsee sinne Snow Mountain. Aha. Hei, minne sä menit? Ihminen. Eikö tää vihreä ukkeli? Minne vihreä ukkeli meni? Tuo reikä, me haluun mennä ruusiin. Me ollaan nyt level 97 vai? Purupsis. Me tuun reikään. Ei ku... Äijä! Mitä mä just sanon? Ei, kumpi slaidi. Kumppaa pyllyreikään. Mennään tänne pyllyreikään. Tuu aina. Joo. No, se on nyt päätetty. Ei voi enää muuttaa. Jes, me päästiin. Kaljuu rottaa. Hei, kato, mulla on Ota RPG, mulla ei oo ammoja tässä. No ota ammoja. Ei, täällä on ovi. Tulkaa tänne. Mulla ei oo ammoja täällä backpackissäkään.
nyt mä oon taas täällä. No. Hei, tulkaa tänne. Täällä oli oikea reitti. Tulkaa, mä unohdin. Missä Aleksi ja se vihreä mukkeli? Mä en tiedä, tulkaa tänne. Mistä täällä? Siinä. Ei, tuu tänne, onko tää oikea reitti? Oi, saakeli. Syöpäpallo tuli mun kimppuun. Niin, hei, tänne! Täällä. Tulkaa. Pahveli. Ei, odota poliisi. Pahveli ei tullut. Pahveli tuu. Tulkaa äkkiä. Mennään. Kuulen hookshotkin, mä kuulen teidän hookshot. Ja taas sulla level nollas. Kato Karilla. Onko se missään täällä? Onko se missään? Mä tulin takaisin. Moro! Tuli takaisin. Onko paippi? Broidin, mä hävisin teiltä. Ja me hävittiin sut. Joo. Hei, kattokaa tässä sitä. Ihmettelin. Mitä sä meinasit? Se räjähti. Uusi ihminen video. Minne te menitte? Kuvaatko tai videotyyli? No kuvaan. Broidit. Mä leikkaan suurimman osan tästä videosta. Hei, tulkaa. Joo, mennään. Pahveli Täällä tuu. on yksi kiva tyyppi täällä. Ai se. Tänne. Tulkaa. Ei toi väärä suunta, koska mä just tulin tuolta. Mennään tänne. Mä just tulin tuolta, mikä meinaa, että toi on se alku. Me mennään alkuun. Mistä ei Pahveli. Ai! Ei. Alkaa sulla, mä just Mennään tulin nyt tästä. eteenpäin. Tulkaa. Joo. Onko tää oikea paikka? Miksi tässä lukee Gorilla Sound? Hei, kato tuolla. Tulkaa. Onko se edelleen mun selässäkin? Ei. On. No on. Tänne vaan. Katte jo näitä purkkeja. Kato tonne. Vedakkaa mua, mä tipun Tulkaa tänne. kyydistä, mä oon ihan superkaukana. Superkaukana. No, ethän ole. Tulkaa. Täällä sit on niitä meatkubeja. Ei. Syökää tois. Ne yltää suhun vaikka sä oot katosin täällä. Pahveli Kato, ne tuu. tulee. Hei, ne tulee. Tulkaa nytten. Onko kaikki mukana? Auttakaa minua. Ehkä. Täällä! Auttakaa Tänne. minua. Ai, mä kuolen. Ei. Ei. Pahveli ja muut, missä te ootte? Tulkaa. Tule. Alas. Mihin ne muut meni? Täällä. Ui. Jes, maito. Tu. Seuraava. Oli pakko juoda tuo maito. Ei se auttanut mun HP:siin mitään. Tu. Mä oon niin Alas. lovi. Tännekö? Tänne. Hei. Joo, tänne. Onko kenelläkään hiiliä? On ihan sika. Ota niitä mehuja. Ei ne mehut auta. Kato, Kuka tiedätkö, kuoli? tuli not enter-paikka, mutta siellä on liittei varokaa. Ei. Palli. Hiiliä jostakin. Äijä, kuolen. No, onneksi tässä on pesäpallomaailma. Oi, pasli. Auttakaa. Mihin ne syypät meni jo? Tännekö? Tänne, ja tämä on tänne do not enter-paikkaan. Tulkaa. Ei! Mä ja Lohveli kuoltiin, auttakaa! Ja tähän päättyy tämä video, mutta kukaan muu ei selvinnyt paitsi minä ja Aleksi 07. Joten tähän tämä video päättyy. Okei.